Hallelujah! Hallelujah! Jesus is Lord! Hallelujah! Jeesus on Herra! Hallelujah! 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 What a mighty day here today! Kuinka väkevä päivä täällä tänään! What a blessed day here today! Kuinka siunattu päivä täällä tänään! What a mighty, mighty day here today! Kuinka väkevä, väkevä päivä täällä tänään! Healing anointing of the Lord. Herran parantumisvoitelu. The power of God. Jumalan voima. Has now arrived here. On nyt saapunut tänne. The healing anointing of the Lord. Herran parantumisvoitelu. Has now arrived here. On nyt saapunut tänne. Any moment from now. Minä hetkenä hyvänsä nyt. The healing anointing of the Lord. Herran parantumisvoitelu on nyt saapunut tänne. Kuinka väkevä päivä. Nakuru menenkai. Olemme tulleet takaisin. Olemme tulleet takaisin. Massiivisessa voimassa. Hallelujaa. Tänään tulee olemaan tulta. Tulee olemaan tulta täällä tänään. Tulee olemaan massiivista täällä tänään. Tänään tulee olemaan tulta. Tulee olemaan suuri tuli täällä. Hallelujaa. Näen jopa Nakurun kaupungin puheenjohtajan täällä. Mitä tulet näkemään täällä tänään? Tulee shokeraamaan sinua. Tulee laittamaan sinut ymmärtämään, että Messias on tulossa. Ja rammat kävelevät. Ja sokeat voivat nähdä. Kuurot voivat kuulla. Ja mykät voivat puhua. Halvaantuneet kävelevät. Syövät häviävät. Syöpäkasvaimet häviävät pois. Hallelujaa. Jeesus on Herra. The blood of Jesus. Jeesuksen veri. The blood of Jesus. Jeesuksen veri. Is now beginning to flow here. Alkaa nyt virtaamaan täällä. For the next 2 days. Seuraavat 2 päivää. The blood of Jesus. Jeesuksen veri. Will flow over here. Tulee virtaamaan täällä. Healing people. Parantain ihmiset. Setting people free. Vapauttain ihmiset. Vapauttaen taloja, koteja, perheitä, kansakuntia. Hallelujaa. Messias on tulossa. Kuinka väkevä päivä. Juuri nyt. Me haluamme mennä ylös tänne. Ja julistaa, että on avoin nyt. Hallelujaa. Ja meillä ei ole paljon aikaa televisiossa. Meillä on lyhyt aika livenä. Ja juuri nyt näen aina loppuun saakka, kuinka massiivinen kokous. Aina loppuun saakka kantaen vesiastioita. Jumalan voima tulee saavuttamaan teidät siellä. Aina vuorille saakka. Hallelujaa. Jeesuksen veri. Jeesuksen veri. Jeesuksen väkevä veri. Jeesuksen iankaikkinen veri. Tulee virtaamaan täällä. Rammat ovat jo alkaneet kävelemään. Kuinka väkevää aikaa seurakunnassa. Hallelujaa. Aina loppuun saakka. Vuorille. Vuorille. Jopa siellä. Herra tulee saavuttamaan teidät. Jawana rehema
Let us worship for 1-2 minutes. Ylistetään muutama minuutti. Even that side. Jopa tuolla puolen. Aina teltalle saakka. Äärin saakka. Sille teltoille tulee olemaan tulta täällä tänään. Kama bila Yesu tunge kuwa wa bisisi amejawa na rehema nane he. Even in your homes, jopa teidän kodeissanne hän tulee vierailemaan luonanne tänään. Tulen sanomaan lyhyen rukouksen täällä tänään. Hyvin lyhyen rukouksen. Ja kaikki tulee räjähtämään valloilleen. Olen jo nähnyt, kuinka sokeat silmät avautuvat, rammat kävelevät, kuurot korvat avautuvat. Olen nähnyt niin paljon tässä paikassa. Ja meillä on vain lyhyt aika livenä kansallisessa televisiossa. Joten meillä tulee olemaan kiire. Lifting up your hands. Nostaen ylös kätenne. This song says. Tämä laulu sanoo. For the guests who are here. Vieraille, jotka ovat täällä. It says without Jesus. Se sanoo ilman sinua Jeesus. Where would we be? Missä olisimmekaan? That is the meaning of that song. Tämä on tämän laulun tarkoitus, nimi. Te, jotka olette ulkomailta. Kenialaiset sanovat, ilman sinua Jeesus, missä olisimmekaan juuri nyt. Tulen rukoilemaan seuraavan parin minuutin aikana lyhyen rukouksen, kun kaikki tulee räjähtämään täällä. Jeesuksen veren voima tulee valmistamaan seurakunnan. Halleluja! We have a very short time on TV. Meillä on lyhyt aika televisiossa. It has to be a quick healing service. Tämän täytyy olla lyhyt, nopea parantumiskokous. In the mighty name of Jesus. Jeesuksen väkevässä nimessä. All the way to the end also. Aina loppuun äärin saakka myöskin. Aina noin kauas saakka. To this building there, the silo. Tuonne viljasiiloon rakennukseen saakka. Vastaanotan Kiinan. Vastaanotan teidät Kiina. Siunaan teitä Jeesuksen nimessä. So in a short moment, lyhyen ajan päästä tulen sanomaan lyhyen rukouksen täällä. Joka puolella täällä Herra tulee koskettamaan ihmisiä täällä tosi väkevällä tavalla. Tämä on historiallinen parantumiskokous. Katsokaa aina vuorille saakka. Herra tulee koskettamaan ihmisiä täällä todella väkevällä tavalla.
Hallelujaa! This is the moment. Tämä on se hetki. Veren hetki. I'm waiting for the strings. Ninangoja kinubi. A very short prayer here. Hyvin lyhyt rukous täällä. Even in your home. Hata katika maboma yenu. He will visit you. Jopa hän tulee vierailemaan kodeissanne. Hallelujah! Hallelujah! Everybody now lift up your hands. Kaikki nyt nostakaa kätenne. Lift up your hands. Nostakaa kätenne. Very high to the Lord. Todella korkealle Herran puoleen. Mighty Father. Väkevä Isä. Jehovah Elohim. Jehovah Elohim. The mighty God of Israel. Väkevä Israelin Jumala. Mighty Father. Väkevä Isä. You are the creator of the universe. Olet universumin luoja. Mighty Father Jehovah. Väkevä Isä Jehovah. Thank you for the blood of Jesus. Kiitos Jeesuksen verestä. Thank you for the mighty cross of Jesus. Kiitos väkevästä Jeesuksen rististä. Ja väkevä Isä, tässä paikassa nyt on niin monia ihmisiä, jotka ovat rampoja. On niin monia ihmisiä, jotka ovat sokeita. On niin monia ihmisiä, jotka ovat täysin kuuroja. On niin monia ihmisiä, väkevä Isä, taivaassa. On monia mykkiä ihmisiä, jotka eivät voi puhua. Väkevä Isä, tässä paikassa. On monia ihmisiä, joiden sisäelimet tarvitsevat uudistumista, parantumista. Munuaisongelmia, sydänongelmia, perna, aivokasvaimet, väkevä Isä, me kunnioitamme ja arvostamme sinua, Jehova Jumala, Jeesuksen väkevästä verestä. Ja nyt julistan Herrani, Jeesuksen väkevässä nimessä, että Jeesuksen veri virtaa täällä ja peittää tämän koko kokouksen, sisällyttäen teidän kotinne ja koskettaa ihmisiänne. Väkevä Isä, Jeesuksen väkevässä nimessä. Nyt seison sinun neuvonpitosi edessä, Jehova Jumala. Ja käsken rampoja nousemaan ylös ja alkamaan kävellä. Jeesuksen väkevässä nimessä. Käsken sokeita silmiä. Nyt poksahtamaan auki. Ja näkemään valoa ensimmäistä kertaa. Käsken kuuroja korvia. Poksahtamaan auki ja olemaan sensitiiviset, herkät, jotta he voivat sulkea ne käsillään, koska ne ovat tulleet niin herkiksi. Väkevä Isä, kaikki sairaudet auringon alla, syövät, kasvaimet, diabetes, korkea verenpaine, munuaisongelmat, lapset, jotka vain makaavat alhaalla, eivät voi edes kääntyä. He, jotka ovat pahimmalla tavalla rampautuneita, jotka eivät voi edes kääntyä, eivät voi edes ryömiä. Käsken teitä nousemaan ylös ja alkamaan kävelemään Jeesuksen väkevässä nimessä.
Käsken teitä nyt vastaanottamaan parantumisenne. Kaikki täällä, vastaanottakaa parantumisenne nyt. Jeesuksen veri virratkoon nyt koskettaen ihmisiä, parantaen ihmisiä, ennallistaen ihmisiä. Se on lopussa Jeesuksen väkevässä nimessä. Nyt voitte tehdä, mitä ette voineet aikaisemmin tehdä. Joka puolella aina vuorille saakka. Sinne loppuun ääriin saakka. Hallelujaa. Se on lopussa täytetty. Rammat nouskoot nyt ylös ja alkakoon kävelemään. Jeesuksen veren voimassa. Sokeat silmät nyt avautukoot ja nähköön Karitsan veren voimassa. Kuurot korvat poksahtakoon auki, jotta he voivat peittää ne käsillään, koska ne ovat tulleet niin herkiksi Jeesuksen väkevässä nimessä. Nyt voitte tehdä mitä tahansa, ette voineet aikaisemmin tehdä. Taaputetaan Jeesukselle. Hallelujaa. Hallelujaa. Tämä on se hetki. Rukous on ohi. Jopa te kotona. Kun nyt näette heidän tulevan esille, jopa tekin voitte vastaanottaa parantumisenne. Hallelujaa. Hän on noussut pyörätuolista. Joku Saksasta on noussut ylös pyörätuolista. On noussut ylös pyörätuolista. Joku on noussut ylös pyörätuolista tuolla. Vastaanottakaa parantumisenne. Vuorilla, joka puolella täällä. Sokeat nähköön. Kuurot kuulkoot. Mykät puhukoot. Monet raamat kävelevät. Odottakaa ja nähkää, mitä tulee tapahtumaan täällä. Olen nähnyt sokeat silmät, jotka ovat avautuneet. On joku, jonka silmän syöpä söi, ja sitten Herra avasi sinun silmäsi. Hallelujaa. Katsokaa tuonne. Yksi piispoista juoskoo tuonne. Katsokaa. Avatkaa tie. He juoksevat. Kerron teille. Ihmeet ovat alkaneet väkevässä voimassa. Jeesuksen veren voimassa. Näin kuinka kyynärsauvat ovat nostettu ylös täällä. Tarvitsen piispat mikkien kanssa. Hän kävelee nyt. Hän on juuri noussut ylös. Kerroin teille, täällä tulee olemaan tulta. Vain lyhyt rukous. Hallelujaa. Jeesuksen veri. Katsokaa tätä. Kuinka hän kävelee. Katsokaa tätä. Katsokaa tuota jalkaa. Katsokaa tuota luuta.
Katsokaa tätä. Tarvitsen piispat mikkien kanssa. Katsokaa naista tuolla, jolla on kyynärsauvat. Tule poikani, rauhallisesti. Katsokaa tätä. Herrani, rampa on kävellyt. Missä olet? Somebody increase the volume. Mutu ongeza sauti. Täysi rampa on kävellyt. On noussut ylös ja kävellyt. Rampa on kävellyt missä? Missä? Täysi rampa. Michael can adjust the microphones. Rampa on noussut ylös ja kävellyt. Rampa on noussut ylös ja kävellyt. Rampa on noussut ylös ja kävellyt. Rampa on kävellyt. Katsokaa tuota jalkaa. Mitä tapahtui sinulle? Hän kipuaa ylös. Katsokaa tuota. Joku on kävellyt tuolla. Mitä on tapahtunut? Somebody reduce the volume of the strings. We are live on TV. Nilipatanga accident kutoka mwaka wa 2018. Uliona ukianza nini? Niliomba nikianza jana. Kutembea. Kutembea nimeanza saa hii. Saa hii. Hallelujah. Look at that. Hän alkoi kävelemään juuri nyt. Tämä on totista, todella. Umeanza tu microphone please. Minulla oli kyynärsauvat. Tyttäreni, tule. Tämä on sokea henkilö, joka on nähnyt. Sokeat silmät ovat avautuneet. Sokeat silmät ovat avautuneet. Sokeat silmät ovat avautuneet. Sokeat silmät ovat avautuneet täällä. I will need microphones. Nitahitaji vipaza sauti. So you can give one microphone to another bishop so they can help me two of them. One microphone give another bishop. Another bishop. Where is the bishop? Amos Wadera, can you serve here? And then General Chaka is somewhere. So we don't have time on TV. Hatuna muda katika runinga. Nilikuwa natumia crutches venye tumeomba. Mwanzangu akaniambia kama umeamini atilia hiyo crutches na ufanye chenye ungeweza kufanya. I used to walk using crutches, but when the mega mighty of minä tapasin käyttää kyynärsauvoja, mutta kun Herran väkevimmät profeetat rukoilivat, nousin ylös kävelemään. Nämä ovat ne kyynärsauvat. Kenen nämä ovat? Dr. Kennedy, who's are they? Oh, these are you. Nämä ovat sinun. Katsokaa ihmeitä tuolla. Jotakin on tapahtunut tuolla. Avatkaa tie. Rampa on noussut ylös. Katsokaa tätä. Täysin rampa on noussut ylös tuolla. Hän jopa opettelee tasapainottamaan ensimmäistä kertaa. Täysin rampa tuolla. We don't have time on TV now. Meillä ei ole aikaa televisiossa nyt. Jäljellä. Olet juuri noussut ylös kävelemään. Juuri nousin ylös ja kävelin. Nousin ylös kävelemään. Juuri nyt. Juuri nyt. I have two translators. Make sure you work. So just now. Juuri nyt. Yes. What's your name? Mikä on nimesi? Olemme livenä televisiossa. Magdalene Mwendi. Mistä olet kotoisin? Athrivestä. Nyt he katselevat sinua. Meillä on vain yksi minuutti. Mitä voit kertoa teille? Mitä on tapahtunut? Mitä voin sanoa, että Herra on väkevä?
Jeesuksen veri. Sinun antaa tuoli tuonne. Voitko puhua minulle tästä? My lords, talk to me. This lady from Nyeri, I've never made one single step. Tämä nainen täällä ei ole tehnyt, ottanut yhtäkään askelta. Ja nyt hän voi kävellä. Hän kävelee nyt ensimmäistä kertaa. Kerrot minulle. Mitä kerrot minulle? Viiteen vuoteen hän ei ole ottanut yhtä ainuttakaan askelta, mutta tänään kun tulit tänne. Puhu kanssani, tyttäreni. Minun nimeni on Susan Wanjiru. Susan Wanjiru. She's called Susan Wanjiru. Nilikuwa mugonjwa kwa miaka 5. I was sick for 5 years. Olen 5 vuotta ollut rampaa ja sairas. Nilikuwa ikuwa imetebea msuri. Nilikuwa natebea ma hospitali mingi hadi Kijabe. Kijabe hospital. Yeah. I've worked in many hospitals. What was your condition when you came here yesterday? Hali yako ilikuwa. Mika oli tilasi kun tulit eilen tänne. What was your God? Somebody help me here because of time on TV. So, what couldn't you do when you came here? Mitä et pystynyt tekemään, kun tulit tänne? I came to see God. Even me have accepted. Everybody has come to see the Lord. Kaikki ovat tulleet tänne näkemään Herran. What has happened to you? Nini mekutendekea? Mimi? Sikukuwa na tebea nzuri, lakini ria nilitoka huko bari, nikakuja mpaka hapo. Umetoka mbali huko. I was not able to walk with you. En pystynyt kävelemään ollenkaan. Tänään nousin ylös kävelemään. Katsokaa kuinka hän kävelee. Katsokaa kuinka hän kävelee. Can you take these people here please? Some bishop, take a microphone, serve God. Can you can look at the way she's walking. Katsokaa kuinka hän kävelee. My lord. Herrani. My lord. Herrani. This one was blind. My lord. Rampa on kävellyt täällä, herrani. But now he's seeing. Täällä on sokea, mutta nyt hän näkee. Hiyo ni nyeti kabisa kabisa. My daughter, go and climb up here. Binti wangu, nenda ukapaa. Tyttäreni, kipua tänne. Can somebody stretch for me these things properly? Pull it. Ibute. This way, that way. Pull it. Herrani, rampa on kävellyt. Where are you? Missä olet? But where are you? Lakini uko wapi? Tällä puolen. My lord. Upande huu. This creeper up here on the altar. Has never walked, he's walking now, my father. Hän ei ole koskaan aikaisemmin kävellyt, nyt hän kävelee. Where are you, Chaka? Uko wapi, Chaka? Missä olet, Chaka? Katsokaa tätä. Rampa on kävellyt täällä. Come to me. Tule luokseni. I need Lituna to announce the miracles out here. Come to Lituna tangaza miujiza hapa nje. Agripola has walked. Where? Can you go out there? Thank you. Rampa on kävellyt täällä. This lady has walked. Tämä nainen on kävellyt. I don't hear you. Agripola has walked. Rampa on kävellyt. Can you put the microphone here? She has walked, my lord. Hän on kävellyt. Somebody take this microphone and use it. What is what? One of the bishops, can you help me here? Any bishop who can help me here? Raamat ovat kävelleet. Take a microphone from this young man and use it here. Can you come? This is amazing. Tämä on ihmeellistä. Mitä on tapahtunut? Raamat kävelevät. Raamat kävelevät. Raamat kävelevät. Raamat kävelevät. Come to me, my daughter. Jo kwangu binti wangu.
Look at this, look at this. Angalia hii, angalia hii. Let's climb up. Hebu tupande hapo juu. Let's climb up, let's climb up. Tupande tu hapo juu. The crippled are walking, look at that. Viwete wametembea. The crippled child has Rammat kävelevät, rampa lapsi on kävellyt. Another creep over there. Toinenkin rampa tuolla. The creepers are walking. Rammat kävelevät. Kota keti chini, my son. Nenda uketi chini, mwanangu. Creepers are walking. Herrani, rammat kävelevät. Hallelujah. Hallelujah. We are live on TV. Olemme livenä televisiossa. We are live on TV. Olemme livenä televisiossa. We are live on K24. Livenä K24:ssa. Katsokaa tuonne, katsokaa tuonne. Look at the way the Lord has healed people here. Katsokaa, kuinka Herra on parantanut ihmisiä tuolla. Katsokaa tuonne. Rammat kävelevät. Pyörätuoli. Pyörätuoli. He tulevat hänen kanssaan. He tulevat hänen kanssaan. Kyynärsauvat. Katsokaa tuota. Herrani, tämä mies tässä ei ole kävellyt 3 vuoteen. My lords and my fathers, where are you? The creepers are walking. The creepers are walking. The creepers are walking. The creepers are walking. Rammat kävelevät. The creepers are walking. Rammat kävelevät. Come, my daughter. Look at this. Look at this. Look at this. Tule, tyttäreni. Hakuna kuanguka. Bwana amekuamusha. Kuja pole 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 pole. Look at the creeper. Katsokaa rampaa. Rampaa. Rampaa on kävellyt. Pole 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 pole. Usianguke. Niko hapa, usianguke. Amuka tu. Amuka, my daughter. Nouse, tyttäreni. The creepers are walking. Rammat kävelevät joka puolella. I told you. Kerroin teille. Lyhyt rukous. Herran parantumisvoitalo on tullut. Haluan tavata sinut ja puhua Nigeriasta. Rakastan Nigeriaa Jeesuksen nimessä. Hän oli myöskin sokea. Hän sanoi minulle. Kutai, kutai, kiwete. Kiwete. I need microphone. Kiwete. Kipaza sauti, kiwete. Pita hivi, pita hivi. I was broken my leg. Kuja pole. Mursin jalkani. Kuja tu. Kuja tu. Usianguke. Don't fall. The creepers are now walking. Kiwete, rammat kävelevät nyt. Can you climb up here? Panda, panda tu. Panda tu. Guza, guza chuma. Guza chuma. Watch it, watch it, watch it. Get up, get up, get up. Nouse ylös. Live on TV. Livenä televisiossa. Livenä. Sanoin, että lyhyt rukous. Ja katso joka puolelle. Katsokaa pyörätuoleja. Kyynärsauvoja. Avatkaa tie. Kuja, kuja, kuja. Shika, shika na nguvu. Shika na nguvu. Shika na nguvu. Kuja, kuja. Mabwana wangu. Kuja, kuja, kuja. Kuja, kuja, kuja. Viwete wanatembea. Kuja, kuja. Aleluya! Aleluya! My Lord! Mabwana wangu. Another creeper is walking here. Viwete mwingine anatembea. The creepers are walking. Rammat kävelevät. The creepers are walking. Rammat kävelevät. Even our blind eyes can see. Jopa sokeat silmät voivat nähdä. Even our blind eyes. Jopa hänen sokeat silmänsä. Pyörätuolista. Älkää estäkö tietä. Katsokaa tuota. Rammat kävelevät.
Katsokaa tätä. Katsokaa tätä rampaa. My lads, deaf ears are popped open here. Herrani kuurot korvat ovat poksahtaneet auki täällä. Rammat kävelevät täällä. Rampa kävelee. K24-kanava. Rampa kävelee. Rampa kävelee. Rampa kävelee. Rampa kävelee. On kaunista. Herran parantumisvoitelu. Herran parantumisvoitelu. Katsokaa, kuinka kuola valuu suusta. Rammat kävelevät. Rampa kävelee. Katsokaa tätä. Katsokaa tätä. Rampa kävelee. Rampa kävelee. Katsokaa, kuola valuu. Livenä televisiossa. Livenä kansallisessa televisiossa. Livenä televisiossa. Livenä televisiossa. Tule lapsi, tule lapseni. Tule poikani. The people from abroad. Where is Bigelegele? Where are you? Muka wapi? Baraza, baraza umeshona, hiyo suti imekushona sana. Baraza, hiyo suti imekushona. Imekukula sana. Imekukula sana. Come, come. Come, come, come. Come. The creeper has walked. Rampa on kävellyt. The creeper has walked. Viwete wametembea. Where is the speaker of the Nakuru County Assembly? Missä on Nakurun kaupungin puheenjohtaja täällä? Nyt voitte nähdä, katso. Nyt voitte nähdä, sanoin sinulle poikani, kerroin sinulle. Kiitos poikani, että tulit. Nyt Raamattu on tullut eloon tässä ajassa. Hän yrittää juosta. Nyt voitte nähdä itse, kun rukoilin lyhyen rukouksen ja sanoin, olen tuonut Jeesuksen veren parantumisvoitelun, Herran parantumisvoitelun voiman. Olen tuonut, sanoin tuolla, livenä televisiossa. Sitten lyhyen ajan sisällä, katso tätä nyt, tämä on ihmeellistä. Rammat kävelevät. Rammat kävelevät. John Langard, take a microphone. My son, take a microphone. Increase the volume. The cripples are walking everywhere. Rammat kävelevät joka puolella. Sokeat silmät ovat myöskin avautuneet täällä. I told you, my son, that I'm going to pray for a short time. Sanoin, että tulen rukoilemaan lyhyen rukouksen. Ja sanoin, että Herran parantumisvoitelu tulee iskeytymään tänne. Katsokaa kai kyynärsauvoja. Rammat kävelevät täällä. Rammat kävelevät. Rammat kävelevät. Rammat kävelevät. Creepers are walking. Can you announce your microphone? You have two microphones. Rammat kävelevät. Rammat kävelevät täällä. John Langard. John Langard announce. John Langard ambassa. The creepers are walking. Rammat kävelevät. Katsokaa kyynärsauvoja joka puolella. Hallelujaa. Kuja tuende. Kuja tuende. Come we go. Fanya hivyo juu, fanya juu hivi. Bila umefanya. Fanya hiyo juu hivi. The way you are doing like this. Fanya hivyo bila umefanya. Fanya hivi bila umefanya. My lord. Herrani, missä olet? Rampaan kävellyt. Rakastan Jeesusta. Rakastan Jeesusta. Rakastan Jeesusta. Rakastan Jeesusta.
Monet rammat, katsokaahan tätä. Rampa 5 vuotta. Kirkkaus. Kirkkaus. Nakurun puheenjohtaja. Nakurun kaupungin puheenjohtaja. Monet rammat. Katsokaa rampoja. He kävelevät. Rakastan Jeesusta. Rakastan Jeesusta. Todella rakastan. Rakastan Jeesusta. Jopa te kotona voitte nousta ylös ja alkaa kävelemään. Olen kävellyt Isä Jumalan kanssa. Isän kanssa meillä oli keskustelu tästä. Katsokaa, kuinka hän on tullut todistamaan tämän. Rammat kävelevät. Katsokaa tätä. Kuinka kaunista. Rammat kävelevät täällä. Rammat kävelevät. Hallelujaa. Rammat kävelevät. Rammat kävelevät. Jeesuksen veri. Jeesuksen veri. Jeesuksen veri. Jeesuksen veri. Jeesuksen veri. Jeesuksen veri. Rammat kävelevät. Rammat kävelevät. Rammat kävelevät. Rammat kävelevät. Rammat kävelevät. Kaikki täällä. Kaikki täällä. Haluan kuulla teidät. Koko stadioni. Koko stadioni. Jeesus. Tämä on ihme. Ihme. Rammat ovat nousseet ylös. Rammat kävelevät. Rammat kävelevät. Rammat kävelevät. Jeesus, Jeesus, Jeesus. I don't hear you. I don't hear you. Siwasiki. This is amazing. Tämä on ihmeellistä. This is a wonder. Tämä on ihme. I can't hear you. Siwasiki, kabisa, kabisa. Herrani, rammat kävelevät täällä. Rammat ovat nousseet ylös. Rammat kävelevät, herrani. Halleluja! Rammat kävelevät. Kuurot korvat ovat poksahtaneet auki. He ovat hyvin herkät. Ne ovat avautuneet. Kuurot korvat ovat avautuneet. Rampa on noussut ylös. Gero, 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 clear, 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 clear.
Rammat kävelevät. Rammat kävelevät. Rammat kävelevät. Rammat kävelevät. The doctors have looked at him. Can you handle this first? Handle him first. Ram, herrani, rampa on noussut ylös ja kävelee. Missä? Tällä puolen. Missä olet? Olen täällä toisella puolella, herrani. Olen tulossa sinne. Rampa on kiivunut alttarille, katsokohan tätä. Rampa on kiivunut alttarille. Rampa on kiivunut alttarille. Missä olet? Toinenkin rampa on kävellyt täällä. Missä on tuolit? My son, senior sergeant Kawa. Mwanangu, senior sergeant Kawa. Can you arrange for chairs here? Je, unaweza kupanga viti hapa? The creepers walk. Rampa on kävellyt. Monet rammat ovat kävelleet täällä. Many creepers have walked here. Monet rammat ovat kävelleet täällä. Many creepers have walked here. Viweta wengi wametembea hapa. I don't hear you. Jesus. Many creepers have stood here. Monet rammat ovat nousseet ylös täällä ja kävelleet. Siunaan sinua. Monet rammat ovat kävelleet täällä. Monet rammat kävelevät täällä. Monet rammat ovat kävelleet täällä. Mana county commissioner. Shika chuma. Mana county commissioner. Mana county commissioner. Many creepers have walked here. Monet rammat ovat kävelleet täällä. Katsokaa tuonne. He tulevat. Avatkaa tie. He tulevat koko matkan. Why am I not hearing Jesus, Jesus? Come here, come. Tule tänne, tule. Kuja kwangu. Mabwana wangu. Herrani, monen monta rampaa on noussut ylös täällä. Sokeat silmät ovat avautuneet. My lords. Mabwana wangu. A creep is walking here. Viwete anatembea hapa. Herrani, rampa kävelee täällä. Ilikuwa ni nani? Fungua kwanza. Fungua. Blind eyes have opened, my lord. Sokeat silmät ovat avautuneet. Mabwana wangu. Lift it up. Inue juu. Where? Usigonge mtu. Lift it up. Inue juu. My daughter, Binti, you have walked. Umetembea. Tyttäreni, olet kävellyt. Live on TV. Livenä televisiossa. The evidence. Se todistusaineisto, että Jeesuksen veri on virrannut täällä. Sanoin vain lyhyen rukouksen. Missä olet?
Rammat kävelevät. Missä olet? Monet rammat ovat kävelleet. Monet rammat ovat kävelleet. Useat rammat ovat kävelleet tällä puolen. Olet kävellyt. Sokea on nähnyt. Tämä oli sokea. Can you open microphone? Can somebody handle the microphone? Je mtu anaweza kushughulikia kipaza sauti? Can somebody give me a working microphone? Je mtu anaweza nipatia kipaza sauti kinachofanya kazi? Can somebody give me a microphone? Je mtu anaweza kunipatia kipaza sauti? Mungu anabii nikifika Marechali ninaonyeshana ya kwamba macho yamefunika. Nini imetendeka? Can you ask her? Mungu anabii, nini watu wetu? Nini imekutendekea? What has happened to you? Mitä on tapahtunut sinulle? Wewe ni kipofu ama nini? Who is here to help us? Nämä olivat sokeat silmät. Tämä on kaoottista. Tämä on kaos. Tämä poika on kävellyt. Katsokaa tuota pyörätuoli. Toinenkin rampa nousi ylös. And the hand is still paralyzed. Ja käsi on vieläkin halvaantunut. Tule poikani. Tämä on totista vakavaa. Kerroin teille. Missä olet? John Langat, use the microphone. John Langat, use microphone, my son. Rammat kävelevät. Missä olet? Olen täällä, herrani. Tällä puolen. Rammat ovat kävelleet, rampa kävelee täällä. Rampa on noussut pyörätuolista. Hän on noussut ylös pyörätuolista. Rampa on noussut pyörätuolista. Jeesus. Jeesus. Jeesus, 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 Jeesus herätys. Jeesus herätys on tullut takaisin seurakuntaan. Ei enää syntiä, ainoastaan pyhyyttä ja vanhurskautta ja parannuksen tekoa ja ilmaiseksi. Jeesus, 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 Jeesus. Rampa on noussut ylös pyörätuolista. Ja toinen käsi on vieläkin halvaantunut. I want to hear some worshippers with microphones say, Jesus, Jesus. Nataka kusikia waabudua wakiwa na vipaza sauti wakisema Yesu, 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 Yesu. Jesus, Jesus. Bwana wangu. Large number of you together. Faidadi kubwa, faidadi kubwa. Jesus. A creeper from Tanzania. Rampa Tanzaniasta on noussut ylös. A creeper from Tanzania. Kiwete toka Tanzania. Has walked away. Hän on alkanut kävelemään. Rampa Tansaniasta. Katsokaa tuonne. Kaos. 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 Sanoin teille, että tulee olemaan kaos. What can I say?
Mitä voin sanoa? En pysty ottamaan edes yhtäkään todistusta pitkästi, koska joka puolella vain yksinkertainen rukous alle 3 minuuttia. Hilda, kuwa tayari. Ngoja kwanza, endelea. Ombi fupi tu chini ya dakika tatu. Raamat ovat kävelleet. Tämä on ihan valtavaa. Julistin radiossa, että tulee olemaan kaos, kaoottista. Vyöry, räjähdysmäinen, Herran parantumisvoitelu, jonka hän on asettanut elämääni. Puhun Isä Jumalan kanssa. Jeesus, Herrani, rampa on noussut ylös täällä ja nyt kävelee. Rampa on kävellyt. When you see this, kun näette tämän, I want us to shout to Jesus. Haluan, että huudamme Jeesukselle. Juhlitaan! Katsokaa rampaa kansallisessa televisiossa, livenä K24:ssa. Rampa kävelee! Kaos! Herran parantumisvoitelu, jonka Herran asettanut minuun. Uskomatonta. Rampa on kävellyt. Olemme olleet pitkään paastolla. Olemme paastoneet kaikki nämä päivät, juuri nyt paastoamme, näiden rampojen tähden. Ja sitten rikomme sen, lopetamme sen ennen konferenssia. Rampa on kävellyt. Commissioner Kigode. Nimekusalimu katika jina la Yesu. Ongea na microphone. Minus. Mabwana wangu. Agripa is walking. Rampa kävelee. Mabwana wangu. Niwete mwingine anatembea hapa. Monet raamat kävelevät täällä. Jeesus.
Jeesus. Me juhlitaan Jeesusta. Rampa on noussut ylös. Tämä on uskomatonta. Katsokaa, kuinka hän kävelee. Katsokaa, kuinka hän kävelee. Tämä on ihme. Rampa on kävellyt, Herrani. Livenä televisiossa. Livenä kansallisessa televisiossa. Livenä televisiossa. Livenä kansallisessa televisiossa. Livenä K24 televisiokanavalla. Ja sanoin, meillä on lyhyt aika. Sanoin, että meillä on lyhyt aika televisiossa. Yksi tunti. Tuokaa limu. Pyydän limua. Pyörätuoli. Katsokaa tuota. Se on ohi. Messias on tulossa. Katsokaa tätä. Rampa. Rampa. Ette mene enää vanhoihin seurakuntiin takaisin enää. Katsokaa tätä. Ilmaiseksi. Alle yhdessä tunnissa. Katsokaa tätä. Jeesuksen veri. Raamatun megaprofeetat. Älkää menkö enää takaisin vanhoihin entisiin seurakuntiinne. Tulkaa Nakurun pääalttarille. Katsokaa tätä. Katsokaa tätä. Raamatun ihmeet. Me tarvitsemme vain yhden ihmeen tätä kokousta varten. Me tarvitsemme ainoastaan yhden ihmeen. Olen siunannut sinua ikuisesti. Ja saat tervehtiä ihmisiä myöhemmin. Tämä on isän talo. Herrani, sokeat silmät ovat avautuneet. Rampa on kävellyt. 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 Sokeat silmät ovat avautuneet. Monet raamat ovat kävelleet siellä. Asante
I bless you, my son. Siunaa sinua, poikani. Tohtori, lääkäri Chirchir. Olen etsinyt sinua, että voin siunata sinut. Siunaan ja siunaan ja siunaan. Siunaan sinua. Kirurgi, erikoislääkäri. Täysin rampaa kävelyt missä? Täysin rampaa kävelyt missä? I can hear the voice of Hilda, Askopu Hilda. I can hear the voice of Askopu Hilda. Naweza kusikia sauti ya Askopu Hilda. Eh, anaimbia Yesu. Anamwimbia Yesu. My Lord. Voima, väkevää, upeaa, kiitos, Jeesus, veri, missä olet? Tämä mies oli sokea. Tämä mies oli sokea. Tule lapsi. Antakaa minulle Fanta. Tule lapsi. Katsokaa tätä televisiossa. Katsokaa tätä televisiossa. Livenä televisiossa. Katsokaa tätä livenä televisiossa. Katsokaa tätä livenä televisiossa. Katsokaa tätä livenä televisiossa. Sokeat silmät ovat avautuneet. Katsokaa pyörätuolia. Katsokaa pyörätuolia. Väkevää, voimaa, upeaa, kiitos. Rampaan kävellyt. Tämä mies oli sokea. Hän oli sokea. Hän oli täysin sokea. Silmät ovat juuri avautuneet. Tämä lapsi täällä oli sokea 4 vuotta. Hän ei ole koskaan nähnyt, mutta tänään silmät avautuivat. Rammat kävelevät, herrani. Katsokaa tuota sokea. Hän, jota etsin. Kun näin, että kasvain syöpä oli tuhonnut silmän. Hän näkee ensimmäistä kertaa.
Sokea voi nähdä. Sokea voi nähdä. Sokea voi nähdä. Sokea voi nähdä. Hän näkee. Hän näkee. Rampa on kävellyt tuolla. Soda. Helen, fanya kazi. Helen, fanya kazi. Fungua masoda. Mutagonga kichwa za watu pole pole. Aketi chini kwanza. Rampa on kävellyt. Rampa on kävellyt. Banza is here. Mwana wangu Banza. Yes, I bless Banza. I bless Nathaniel Banza. Nakubariki na Daniel Banza. We are looking for chairs. Etsimme tuoleja. Thank you, Professor Njoro. Asante, Professor Njoro. Jack Maluma. John Maluma. Jack Maluma. Jack Maluma. Jack Maluma. Jack Maluma. Jack Maluma. Jack Maluma. Come, my son. Tule poikani. Tämä on totista. This is very serious. Tämä on todella totista. I waited for you. Odotin sinua. I waited for you, my son. Very serious, live on TV. Livenä televisiossa. Where are you? Muka wapi? My Lord. Ma bwana wangu. Herrani. Rampa kävelee. Thank you, Benhams. Thank you, rise up, my son. Glory. You built a powerful church. I'll get a chance to come back. I want to hear Bigelegele na Makofi. You cannot stop the music. Herrani, toinenkin rampa kävelee. Tunti 20 minuutissa. Yksi tunti ja 20 minuuttia vain mennyt. Jeesus herätys. Jeesuksen veren herätys. Jeesus herätys. Jeesus herätys. Sanoin. Minun pitää parantumiskokous. Kiireessä, koska meillä on vain lyhyt aika televisiossa. Katsokaa nyt. Rampoja, sokeita kaikkia. Katsokaa nyt. Sokeat silmät ovat avautuneet. Moses Tangara does not have a microphone. Moses Tangara hana kipaza sauti. Moses Tangara is the only one without a microphone. Moses Tangara ndio wa pekee ambaye hana kipaza sauti. That means sokeat silmät ovat avautuneet. Jesus!
Tosi voimallista. Rest a bit. Pumzika kidogo. Pumzika kidogo. Pumzika kidogo. Ai. Ai. My son. Ai. My Lord. I need to see you, right? My Lord. To meet you. To bring so that we can walk on. To them. Herrani, kaksi rampaa nousut ylös. Kaksi rampaa kävelevät. Kaksi rampaa kävelee. Sokeat silmät ovat avautuneet. Toinenkin rampa. Rampa on kävellyt. Look at this cripple getting up live on camera. Katsokaa, kuinka tämä rampa nousi ylös livenä kameroiden edessä. Hän nousi ylös pyörätuolista. Pyörätuolista. The power of the anointing of the Lord. Herran voitelun voima. My son, Dr. Kennedy. The power of the anointing of the Lord upon the mega prophets of Yahweh. Herran voitelun voima hänen kahden megaprofeettansa yllä. The power of the anointing of the Lord. Herran voitelun voima. Upon the prophets of Yahweh. Jahven profeettojen yllä. Se on uskomaton. Rampa on kävellyt, rampa kävelee. Katsokaa tätä livenä televisiossa. Livenä televisiossa. Katsokaa Jumalan voimaa. Livenä televisiossa. Katsokaa tätä. Sanoin teille, että tulee olemaan tosi totista. Sanoin tämän teille. Siksi me paastoamme. Siksi me kohtaamme Jehovan Jumalan kanssa ja puhumme hänen kanssaan. Livenä kameroiden edessä. On menestysteologian rahasaarnojen aika on ohi seurakunnassa. Katsokaa, Raamatun herätys on tullut takaisin. Rampa kävelee. Make sure the camera is on her. The Lord has just touched her. Herran juuri koskettanut häntä. Rehab le Markoko. Wapi le Markoko. Take her up. Don't touch. Don't touch. Just don't touch. Take her up. Don't touch. Don't touch. Go in front. A cripple has walked.
Rampan kävellyt. Rampan kävellyt. Rampan kävellyt. Tämä on massiivista. Tämä on massiivista. Tämä on massiivista. Tämä on massiivista. Tämä on tosi voimallista. Tämä on tosi totista. Livenä televisiossa. Livenä televisiossa. Livenä K24-kanavalla. Herra. Herra on juuri koskettanut häntä. Ei enää seksuaalisyntiä seurakunnassa. Olen varoittanut teitä, menestysteologisaarnajat. Ihmiset ovat jumissa rampojensa kanssa. Ja peleilette ympäriinsä rahan ja naisten kanssa seurakunnassa. Katsokaa nyt verenvoimaa. Raamatun herätys on tullut takaisin. Hänen äitinsäkin on noussut ylös kävelemään. Katsokaa tätä ihmettä. Tämä on ihme. Livenä televisiossa. Tämä on ihme. Tämä on ihme. Antakaa hänelle limu. Herrani, toinen rampa kävelee. Pyörätuoli. Rampa on kävellyt. Rampa on kävellyt. Rampa on kävellyt. Jeesus. Nyt voit nousta ylös. Tämä on parempaa maastoa. Sasa hapa ni pazuri, sasa amuka. Hapa ni pazuri, sasa amuka. Look at this, look at this. Katsokaa tätä. Angalia hii. Look at this wonder. Katsokaa tätä ihmettä. Look at this wonder. Angalia ya maajabu. The wheelchair. Se pyörätuoli. Vigelegele. Vigelegele kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Jeesus,
Jeesuksen veri. Jeesuksen veri. Tule tyttäreni. Täysin rampaan kävellyt. Katsokaa näitä jalkoja. Katsokaa jalkoja. Katsokaa näitä jalkoja. Livenä kansallisessa televisiossa. Minun täytyy lopettaa kokous. Katsokaa tätä rampaa. Katsokaa tätä. Katsokaa tätä. Muache creepers walk kwanza. Muache kuimba kuweta ametembea kwanza. Vigelegele na makofi peke yake. Vigelegele na makofi peke yake. Hey! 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 Look at the wheelchair. Katsokaa pyörätuolia. And look at many crutches. Ja monia kyynärsauvoja. Kerroin teille Herran parantumisvoitelu. Toinenkin rampa on kävellyt. I just need to hear you clapping to Jesus. Haluan nähdä, kuinka taputatte Jeesukselle koko stadioni. Kuurot korvat ovat avautuneet. Kuurot korvat ovat avautuneet. The healing anointing of the Lord on the mega prophets of Yahweh. Herran parantumisvoitelu hänen kahden megaprofeettansa yllä. Tulin ja löysin kokouksen, joka oli hiljainen kuin hautausmaa. Hiljainen kuin hautausmaa. Ja sanoin teille, että älkää huoliko, Herran parantumisvoitelu on saapunut. Herrani, rampaan kävellyt. Jeesus, Jeesus. My daughter Beatrice Churchill. Binti wangu Beatrice Churchill. Where are you, my daughter? Uko wapi, I saw you somewhere. Nilikuona mahali. Tulianza hii kitu na wewe. Tulianza hii kitu na wewe. Hii kitu tulianza. Tyttäreni Beatrice Churchill, missä olet? Come, my daughter. Wash your microphone. Job into one Jesus, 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 Jesus. I want you. No, no, no. I want you to clap and vigelegele and you rest. Clap and vigelegele. Mupige makofi na vigelegele. Kisha mpumzike. Pige makofi na vigelegele. Haluan teidän taputtavan ja juhlivan ja te lepäätte. I've only 1 minute. Minulla on vain minuutti.
I have 1 minute. Niko tuna dakika moja. Hii kitu tulianza na wewe Kericho pale. Yes, my Lord, my we started with you in Kericho. Aloitimme kanssasi Kerichossa. Katso nyt. Tämä on valtava, niin voimallista, niin suurta. Tämä on niin suurta. Halleluja! Niin monia rampoja. Alle tunnissa. Nousi ylös. Niin monien sokeiden silmät avautuivat. Tämä on niin voimallista. Mitä voit sanoa seurakunnalle Buretissa? And the church in Transmara. Sanon seurakunnalle Transmarassa ja Buretissa. Katso nyt. He eivät edes pääse alttarille saakka. Sanoin, julistin tämän radiossa. Sanoin, että on niin paljon parantumisia, että eivät he pääse edes alttarille saakka. Rampa on kävellyt. Tämä on niin voimallista. Emme tienneet, että tässä tulee näin suurta. Joku olisi jopa voinut läpsästä minua, tietämättä kuka on kävellyt sisälle. Rammat kävelevät täällä. Täällä on monia rampoja. Minun täytyy lopettaa kokous. Olemme paastoneet päiviä nyt. Ja me vieläkin jatkamme, kunnes parantumiskokous loppuu. On liian monia rampoja, haluan pysäyttää, lopettaa kokouksen, mutta en pysty siihen. Sinä sanot, kun näit minut, niin ymmärsit, tämä tulee Jumalalta. Kuin näin heidät, sanoin, nämä tässä ovat erilaiset kuin ne pastorit, joita olen nähnyt aikaisemmin saarnaavan. Aikaisemmin raamat eivät kävelleet. Mutta nyt katso. Katsokaa tätä rampojen kiertuetta. Lääkärit ovat täällä. Katsokaa rampojen, sokeiden ja kuurojen kiertuetta. Toinenkin rampa on kävellyt. Lääkärit, kuinka voitte? Toinenkin rampa on kävellyt. Toinenkin rampa on tuolla. Toinen rampa on tulossa. Toinen rampa on tulossa. Buretti are seeing you on TV. Buretti wanakuona katika runinga. And they are saying that is my bishop. Buretti on nähnyt sinut televisiossa ja he sanovat tuo minun piispani, haluan mennä hänen seurakuntaansa. I want to welcome you to the meeting of the Lord
And so they are seeing that their bishop has favor with the Lord. He näkevät, että heidän piispalla on Herran mielisuosio, Jumalan mielisuosio. The blood of Jesus. Jeesuksen veri. The blood of Jesus. Jeesuksen veri. Poikani lääkäri, tohtori Aaron, kirurgi. Kerroin sinulle, että tämä on tosi voimallista. Herrani, rampa kävelee täällä. Toinen rampa on kävellyt siellä. Kuja. Just come. I am here now. Niko hapa sasa. Myles! Vigelegele na makofi. Vigelegele na makofi. Toinen kirampa kävelee. I'm going to Zion. Menen Sioniin. Can you play I'm going to Zion now? Voitko soittaa sen laulun Menen Sioniin nyt? Right now. Juuri nyt. Very loud. Tosi kovalla. Very loud, I'm going to Zion. Tosi kovalla äänellä Menen Sioniin. Meillä ei ole aikaa. The TV is about to close in 1 minute. Televisiolähetys on loppumaisillaan. Violins. Wacheza fiddle. Look at the cripples. Katsokaa näitä rampoja. Look at the lumbar corset. Katsokaa tuota tukivyötä. Look at the lumbar corset. Katsokaa tuota tukivyötä. Tazama huo mshipi. I want to hear the lead violin. Nataka kuchitikia yule kiongozi wa kipindi. From my daughter Cynthia To. Binti wangu Cynthia To. Another cripple here. Toinen kirampa täällä. Look at that. Katsokaa tätä. Give them away. Tehkää hänelle look tietä. Angalia hiyo. From Uganda. Ugandasta. Has been healed. On parantunut. We are going to meet. I want to bless you. Deaf ears are about to open here. Kuurot korvat ovat poksahtaneet auki täällä. Alice from Mombasa. Alice kutoka Mombasa. I want to hear the lead violin. Nataka kusikia yule kiongozi wa kucheza fiddle. Powerful now. Tosi voimallista nyt. Katsokaa, toinenkin rampa on tulossa. Punaisissa. Herrani. Toinenkin rampa on noussut ylös. Tule, Herra Jeesus, tule. My Lord, this one was deaf and dumb. Herrani, tämä tässä oli kuuromykkä. Jeesuksen veri. Jeesuksen voima. The anointing
Herran voitelu hänen palvelijoissaan. Totuuden hetki on tullut seurakuntaan. Valheet ulos. Herrani, toinen kerrampa on kävellyt. Täysi rampa on noussut ylös. Kuuro mykkä Ugandasta. Korvat avautuivat. Herrani, täysin rampa. Paholainen on hävinnyt. Menimme kanssasi joka puolelle, menimme moniin maihin. Nyt haluan tavata sinut, olen valmis. Immanuel. Rampa on kävellyt. Katsokaa tätä täysin rampaa. Hän opettelee tasapainottamaan. She wants to run. Look at my finger. I'm not holding her. Kuurot korvat ovat avautuneet. Kampalasta Ugandasta. Nakurun kunnan puheenjohtaja, kunnianarvoinen puheenjohtaja, Nakurun kunnan, oma poikani, hän on tullut näkemään omin silmin
Tämä on upeaa. Kiertue. Rampojen kiertue. Menemme pian pois televisiolähetyksestä. Tulemme takaisin jälleen. Ehkäpä huomenna. Mutta nyt vastaan otetaan Jeesus jokainen. Vastaan otetaan Jeesus. Kaikki nostakaa kätenne, vastaanotamme Jeesuksen ennen kuin menemme pois TV-lähetyksestä. Sano, väkevä Jeesus. Väkevä Jeesus. Teen parannuksen tänään. And I receive you in my heart. Ja vastaan otan sinut sydämeeni. Nani nakupokea moyoni mwangu. As my Lord. Herrakseni. Kama Bwana wangu. And my Savior. Ja vapahtajakseni. I depart from sin. Lähden pois synnistä. And I receive holiness. Ja vastaan otan pyhyyden. Establish the blood of Jesus in my heart. Aseta Jeesuksen veri sydämeeni. Imarisha damu ya Yesu maishani mwangu. And the cross of Jesus in my heart. Ja Jeesuksen risti sydämeeni. Na msalaba wa Yesu katika moyo wangu. In the mighty name of Jesus. Jeesuksen väkevässä nimessä. Katika jina kuula Yesu. I'm born again. Olen uudesti syntynyt. Nimeokoka. Take it away. Take it away for commercials. Cut it away. Take it away for commercials. 5 minutes commercials. Take it away now. Upeperushaji wa kibiashara wa dakika 5 sasa. Take it away for your commercials. This is the highest viewership now. Huu ndio wakati ambapo kuna watazamaji wengi zaidi sasa hivi. Monet raamat vieläkin kävelevät. Sokeat silmät ovat avautuneet. Sokeat silmät ovat juuri avautuneet. Herran Jahven 2 megaprofeettaa. Hilda, take it over. Hilda now. So we can try you also. The 2 mega prophets of Yahweh. Herran Jahven 2 mega profeettaa. Now with the microphone on. Sanitize Jenna. Okay. The 2 mega prophets of Yahweh. Jahven 2 mega profeettaa. They are really mega. He ovat todella mega. They walk with God. He kävelevät Jumalan kanssa. Vuotias täysin sokea syntymästään saakka, mutta tänään hän näkee. Hän oli täysin sokea Ugandasta. Sokeat silmät ovat avautuneet. Nobody can hear what he's saying.
Nobody can hear what Wandera is saying. Can you increase the volume? My lords and my fathers, Just from Uganda. 35 Hän on Ugandasta 35-vuotias, täysin syntymästään saakka sokea. Hän on nähnyt tänään. Chukua kiti, ukiona kiti chukua. Ukiona kiti chukua. Na uketi. Na uketi. If you see a chair, take. Näetkö tuolin? Ukiona kiti chukua na uketi. Ndio hii hapa. Praise the Lord. Tembea, ona kiti, angalia chini. Tembea, ona kiti, angalia chini. Shika, shika. Shika. Uketi. Uketi. Praise the Lord. Yeah, you are going to give your testimony. Sit down first. Istuudu alas. Where is Beatrice? Beatrice, you go up. In the VIP. My daughter Beatrice. Binti wangu Beatrice. And my daughter Mirei is here. Na binti wangu Mirei yuko hapa. I tell you. Na kuambia. I need to close the meeting. Minun täytyy lopettaa kokous. So I can come back tomorrow. Jotta voin tulla takaisin huomenna. There are many people who have been healed who are yet to come here. On monia ihmisiä, jotka ovat parantuneet, mutta eivät ole vielä tulleet tänne alttarille. Wandera. Chaka. Chaka. Please. This is serious. Tämä on totista. Todella totista ja vakavaa. Sinun Jumalasi on vierailut. I have only 1 minute to step out. Niko na dakika moja tu kukanyaga nje. Everybody prepare for departure. Kila mtu jiandae kwa ajili ya kuondoka. Today my lords and my fathers. Leo hii mabwana wangu na mababa zangu. We have met Elijah the most dreadful, the most anointed, the mightiest prophets of the Empire. Tänään olemme kohdanneet Elian, Herran väkevimmän, peljättävimmän profeetan. You are translating something else. He said something. Repeat it. Tänään olemme kohdanneet Elian, voidelluimman, peljättävimmän, väkevimmän Herran Jehova Jahven profeetan. Kiitos. Kiitos. Messias on tulossa. Jeesus on tulossa. Kaikki tämä tapahtuu, koska se luvattiin Raamatussa, että kun tulen, niin toisin tämän seurakuntaan Isä Jumalan vierailun seurakuntaan. Joten nyt Messias on tulossa. Valmistautukaa. Kiitos. Nähdään huomenna. You will greet the people tomorrow. Tomorrow I will want you to greet the people. Together, you greet them. Tomorrow is even bigger. Kesho hata ni kubwa zaidi. Umeona umeshtuka. I bless you eternally. Olen siunannut sinua ikuisesti. Huomenna on vieläkin suurempaa.